begins. No niin, tervetuloa seuraamaan Harry Potter ja salaisuuksien kammio-pelin läpipeluuta. No niin, morjesta Mape. Jaha, no niin, hyvä, hyvä. Toivotaan, että tulee mielenkiintoinen. Harry Potterin ensimmäinen vuosi Tylypahkan noitien ja velhojen koulussa oli totisesti tapahtumarikas. Yhdessä ystäviensä Ron Weasleyn ja Hermione Grangerin kanssa Harry onnistui kukistamaan Lordi Voldemortin, kaikkien aikojen voimakkaimman pimeyden velhon. Mutta kesäloman ajaksi Harryn piti palata Likusteritien neljään. Siellä hänet suljettiin usein lukkojen taakse, ja vaikka hän olikin velho, hän ei voinut paeta taikuuden avulla. Taikavoimien käyttö kun oli kiellettyä koulun ulkopuolella. Eräänä iltana, kun kesäloma jo lähestyi loppuaan, Harry sai odottamattoman vieraan, kotitonttu Dobin. Dobby varoitti Harrya palaamasta Tylypahkaan. Harry Potter ei saa mennä enää Tylypahkaan. Jos Harry Potter menee takaisin Tylypahkaan, hän voi vaikka kuolla. On puluttu juoni, Harry Potter, juoni, joka aiheuttaa kamaluuksia. Sitten Dobby katosi. Ja pian sen jälkeen Ron Weasley saapui veljeensä Fredin ja Georgein kanssa lentävällä Fort Anglialla ja pelasti Harryn tämän ankeasta tyrmästä. Harry kertoi heille Dobbyn varoituksesta. Tosi kummaa. Dobby oli varmaan jonkun mielestä hyvä vitsi. Keksitkö ketään, joka kantaisi sinulle kaunaa? Drago Malfoy. Lopulta matka päättyi, ja he laskeutuivat Ronin kotitalon kotikolon pihalle. Kotka on laskeutunut! Ronin äiti, Molly Weasley, marssi pihan poikki ja pysähtyi heidän eteensä. Hän ei näyttänyt lainkaan iloiselta. Kadota nyt tuolla lailla. Sängyt tyhjinä, ei edes viestiä ja autokin poissa. Olin niin huolissani. Oli kuin saarna olisi jatkunut tuntikausia. Vasta kun rouva Weasley oli huutanut äänensä käheäksi, hän kääntyi Harryn puoleen. Oikein mukava nähdä sinua, Harry kulta. Ronald Weasley, enkös minä pyytänyt sinua hiljentämään sen metelöivän pahan hengen? Se pudottelee vieläkin potkia ullakon lattialle. Tulen kohta hulluksi. Tule, Harry! Mennään! Ja niin he tekivät. No niin, päästään itse asiaan. Vaikka eihän se kummoinen ole. Minusta se on hieno. Kiitos, Harry. Me sanomme sitä kotikoloksi.
Tule nyt, Harri! Jos paha henki on taas lukinut ullakon oven, meidän täytyy mennä sisään jostain muualta! Isä on näköjään vienyt laatikoita pihalle! Kiivetään niiden avulla katolle ja sieltä ullakon ikkunalle! Olet ollut Dursleillä niin kauan, että sinun on hyvä harjoitella kumoitusloitsua laatikoihin! Heitä loitsu painamalla ristinäppäintä! Antti Mikael, varmaan Alevalle Playingin Resident Evil 4 striimissä sitten tiistaina Twitchissä kello 19. Morjesta, morjesta. Huispausta luossa tänään. Todennäköisesti. Tuskipa mua armahdetaan joutumasta pelaamaan huispausta. Kokeet näihin laatikoihin. Loitsut tehdään painamalla ristinäppäintä. Hyvä, Harry! Nyt vielä toinen! Ronald Weasley, enkös minä pyytänyt sinua hiljentämään sen metelöivän pahan hengen? Se pudottelee vieläkin potkia ullakon lattialle! Tulen kohta hulluksi! Oho! Äiti ei varmaan ole kovin iloinen! Häntä on syytä vältellä! Kiivetään nyt katolle ja hypätään sisään ullakon ikkunasta! Tee minun perässäni, Harry! Voit kiivetä laatikon päälle kävelemällä sitä kohti ja painamalla suuntaohjainta ylöspäin! Tää on lisää nämä tismalleen samaa. Nyt on sinun vuorosi, Harry. Kiipeä pienen laatikon päälle viisasten kivikin eteenpäin ja juokse sitten aukkoa kohti, jolloin hyppäät automaattisesti. No. Katsotaan kauanko mä kestän tätä. Niin Elise Langenoja on siis Ronin ääninäyttelijä. Okei. Hyvää työtä kai. No niin, meidän täytyy saada se paha henki hiljaiseksi. Mitä ihmettä? Se paukuttaa ja tiputtelee putkia. Ja äiti on ihan hermona. Liikuta arkkua suuntaohjaimen avulla. Yritän napata 60 putkia ennen kuin ne tippuvat lattialle ja pitävät hirveää meteliä. Jaa. No niin, ruvetaan hommiin. Kyllä kai. Ajaa, se liikkuu tollain. No! Okei, nyt lähtee. Kesti vähän aikaa totutella, että mikä tässä niinku... idea, mutta... eihän tää sitten mitenkään monimutkaista ole kyllä. No. Ihanan hiljaista. Nyt teidän poikien pitäisi kitkeä menneikäiset puutarhasta. Etsikää Arthur. Hän on vajalla tonkimassa ei-taikarojujaan. Joo, no niin. Niinpä. Oh, no niin, mennään etsimään isä! Niin. Tietenkin olisi mahdollista myös
pelata jotain sellaista, mikä ei ole täysin järjenvastaista. Lisä jättää mutta ruudella joka paikkaan, ja heiti valittaa siitä aina. Katsotaan nyt. Ajata tämä tynnyri täysitehoisella kumoitusloitsulla, että pääsemme portista. Ampu tulee. Hyvin loitsittu, Harry. Mennään nyt etsimään isää. Katso! Kini on puupalleroiden kanssa! Sinähän voisit vaikka mennä juttelemaan hänelle! Hän on nyt jostain syystä vähän ujo! Minä menen katsomaan, mitä isä puuhaa! Kuinkahan pitkä peli tää on? Striimi alkanut minä 10 minuuttia Ginny sitten. Onkohan minä tätä vielä paljon jäljellä? Minä lähdin meidän puffpalleroa, koska muuten Fred ja George käyttävät sitä ryhminä huispatessaan. Kun ohjaat puffpalleron pensaisiin, se syö ne ja paljastaa joka maun rakeita, joita voit kerätä. Rakeilla voit ostaa Frediltä ja Georgeilta kuuluisia noitia ja velhoja kortteja tylypahkassa. Pitäköön kortteensa. Jos ohjaat puhpalleron pensaiden luokse, se syö ne suihinsa ja voit löytää kuuluisia noitia ja velhoja kortin. Aina kun saat velhokortin, se laitetaan foliomagiisi. Kun painat Select-näppäintä, näet foliomagin ja kaikki keräämäsi velhokortit. Kuuluisia noitia ja velhoja kortteja on kahdenlaisia. On hopeakortteja ja sitten 4 kultaista perustajakorttia. No niin, tuu sitten. Ja velhoja kortti. Felix Summerbee. Mene nyt katsomaan Ronia, Harry. Hän taisi mennä tapaamaan isää. Tätä tietä. Hei, Harry. Minä joo, siis ei ole tarkoitus vetää 100%. Kitkemään menninkäiset puutarhasta. Puutarhan portin toisella puolella, mutta tarvitset kitkemishanskat saadaksesi otteen menninkäisistä. Ikävä kyllä olen hukannut ne jonnekin tämän rojun alle. Okei. Okay. Siirrä rojua Sipirdium Lentiusaloitsun avulla. Nosta romuja pitämällä ristinäppäintä pohjassa. Liikuta romua suuntanäppäimillä ja riko ne pudottamalla kivien päälle. Voit pudottaa romut painamalla kolmionäppäintä. Voisitko heittää loitsun rojuihin ja pudottaa ne kivien päälle? Ehkä hanskat löytyisivät sillä tavalla. Olen varma, että jätin ne tänne jonnekin. Sipirdium lentiusa. Sillä tavalla, Harry. Jatka vain. Sipirdium lentiusa. Oon oppinut puhumaan. Aika hurjaa. Kaikkea sitä tylypahkassa oppii. Sillä tavalla, Harry. Jatka vain. Ihan samalla tavalla kuin viime vuonna loitsutunnilla. Kitkemishanskat täytyy löytää. Ilman niitä menninkäisiä ei voi kitkeä. Nosta laatikot ja tiputa ne kivien päälle. Hiljaa, Ron. Sitähän tässä ollaan koko ajan tekemässä. Sipirdium lentiusa.
noin. Hyvä, Harry. Siinä ne ovat. Löysit menninkäisten kitkemishanskat. Kiitos, kun autoit isää, Harry. Opit samalla myös lumoamaan esineitä. Siitä on varmasti hyötyä myöhemmin. Mitä nopeammin kitkemme puutarhan, sitä aikaisemmin pääsemme nukkumaan. Ja minä olen ainakin ihan poikki. Nyt on aika käyttää kitkemishanskoja. Äiti haluaa meidän heittämään nämä menninkäiset aidan yli tuolle pellolle, joka on täynnä isän ei-taikarojua. Menninkäisen heittämiseen tarvitaan vauhtia. Ota vauhtia naputtamalla 4 näppäintä mahdollisimman nopeasti. Ei näpyttämistä. Kun pääset aidan luokse, alat pyöriä paikallasi. Paina 3 näppäintä, kun haluat heittää menninkäisen. Saat pisteitä heiton pituudesta ja kohteisiin osumisesta. Heitä painamalla 3 näppäintä. No just. Yritä uudestaan, Harry! Onko pakko, jos ei tahdo? Noin. Minne kuule lenti. Yritä uudestaan, Harry! Pitäisikö tässä niinku osuukin johonkin? No esineisiin. Millä muka? Noin! Ja välistä. Mä en tiennytkään, että mä päädyin pelaamaan Track and Fieldia. Nyt lentää koppia päin. Noin. Ei hassumpaa, Harry. Se oli hauskaa. Haluatko kokeilla uudestaan? Kiitos. Jos ei ole pakko, niin en välttämättä. Heipä hei! Niin kyllä. Kiinnostaisiko velhojen kaksintaistelu? Velhojen kaksintaistelu? Etkö muka ole koskaan ollut velhojen kaksintaistelussa? Avrakedavra. Sillä on paljon opittavaa, Harry. Onko se ihan turvallista? Totta kai se on turvallista! On, sanot vaan avrakedavra ja heilautat sauvaa. Mikä voisi mennä pieleen? Kaksintaistelu on todella helppoa. Siinä on tarkoitus osua vastustajaan kumoitusloitsulla. Aina kun osut vastustajaasi, pääset lähemmäs voittoa. Muista, että voit tehdä täysitehoisen kumoitusloitsun pitämällä ristinäppäintä pohjassa ja vapauttamalla sen sitten. Älä pelkää, Harry. Fred päästää sinut tällä kertaa helpolla. Valmiina! Taistelu alkakoon! Valmiina! Taistelkaa! No niin, ota tosta. Mitä?
halpamaista. Hyi. Mitä? Hyvä kuvio Potterilla. Aloittelijaksi hän pärjää todella hyvin. Hienoa työtä Potterilla. Weasley on nyt tehtävä parhaansa päästäkseen otteluun mukaan. Hyvä, Harry! Voitit ensimmäisen erän! Ensimmäisen erän? Valmiina! Taistelkaa! Kaksintaistelu alkaa ja Fred pääsee nopeasti tuttuun vauhtiinsa. Au! Hyvä kuvio Potterilta. Aloittelijaksi hän pärjää todella hyvin. Iltaa, iltaa, Arne. Hyvä, Harry. Yritetään nyt uudestaan ja tällä kertaa erikoisloitsujen kanssa. Hyvä ajatus, Fred. Näetkö tuon television ja miten se välkkyy? Se tarkoittaa, että siinä on erikoisloitsu. Saadaksesi sen, sinun on pakotettava minut osumaan television omalla loitsullani. Silloin siitä lähtee pallo, jonka voit juosta poimimaan. Erikoisloitsuja on kaikessa, mikä kipinöi, joten muista olla tarkkana. Ai niin, melkein unohdin. Erikoisloitsut voi heittää painamalla ympyränäppäintä. Se on syytä muistaa. Kokeillaanpa nyt. Valmiina! Okei. Okay. Taistelkaa! En tiedä, pystyykö käyttämään, mutta toivoisin, että pystyisi. Tämä saisi päättymään. Loistava kuvio Weasleyltä! Mikä toi oli? Tulee oikea klassikko! Hienoa työtä Potterilta! Weasley on nyt tehtävä parhaansa päästäkseen otteluun mukaan! Au! Au! Hyvä peli! Au! Hyvin toimittu! Au! Oi, se oli kaunista! Karkota seet! Joko nyt jo riittäis? Wow, katsos tuota! Olet luontainen lahjakkuus, Harry! En todellakaan halua taistella uudelleen. Harry! Meidän on löydettävä Ginny. Hän on harhaillut jonnekin, emmekä voi lähteä ilman häntä viistokujalle ostamaan koulutarvikkeita. Hajannutaan ja mennään etsimään häntä. Varo muuten isän rojuja. Jos niitä tulee vastaan, voit puolustaa itseäsi käyttämällä komoitusloitsua tai Siipirium lentiusaa. Jos kunto käy vähin, suklaasammakoista saa lisää energiaa. Onni monni, juu, emulaattorilla pelaan. Nähdään kohta, Harry. Duckstationilla, jos ollaan tarkkoja. Akkep, miksi? Miksi mitä?
Jaha. Jotenkin veikkaan, että tosta ei nyt tarkoitus mennä vielä, mutta... Se pitää siirtää tuohon. Että sitä voi käyttää portaan. Valken, mä oon lukenut varmaan 4 ensimmäistä kirjaa. Kiitos, Arne. Kiitoksia, kiitoksia. Kuvoitus.
ajatus. Kyllä näissäkin kai nyt joku juttu on, mitä näistä pääsee ohi. Ei niitä kyllä voi... Ai kun se on vaan niinku juju siitä, juostava oikeaan aikaan. Sit kun ne palaa tonne, niin nyt. Oho! Hyi, täällä on taas tämmönen... pesukone, joka alkaa ammuskeleen tietenkin kaiken näköistä. Ai, mä juoksi suoraan alle. Sipirdium lenti usa. En oo Crash Bandicootteja vielä striimannut, mutta ne nyt vois olla kyllä ihan kans aiheellinen striimattava. Aika vähän on kokemusta, mutta niistä, mutta eiköhän niistä pienellä harjoittelulla kuitenkin voi selvitä. Valken, loistavaa. Jaa, mut sit voi olla, ettei taidot riitä. Mä en oo kato mitenkään erityisen taitava pelaaja. Iltaa, tontsa. En tiedä, mutta siltä se ainakin kuulostaa. Siis tää on vasta nyt Arne aloitettu
tää striimi puoli tuntia sitten. Ja mä aloitin tätä pelin alusta, että valitettavasti kyllä tätä varmaan on jäljellä aika paljon. 5,5 tuntia, jos se on sama pituinen kuin ykkönen oli. Ykkönen oli 6 tunnin mittainen suurin piirtein. Toki siinä nyt oli vähän harhailua, mutta toisaalta mä oletan, että tässäkin saattaa sitten olla ihan sama juttu. Joo, tää kakkososa, tää on salaisuuksien kammio. Jotain pieniä uudistuksia näyttää olevan, mutta Siipirdium lentiusa. Mutta hyvin pitkälti näyttää olevan myös sitä samaa kuin viisasten kivikin. Edes me katsoo, mitä täällä on. Jaha. Okei. Katsotaanpas. Noniin, app. Käännetään vähän kameraa oikeaan suuntaan. Hengist. Sepä justiinsa, että tää näyttää hyvin pitkälti samalta kuin ykkösosa ja ei voi ainakaan syyttää, että et huomannut mitään eroa. Ai hei Harri, olipa hyvä, että löysit minut. Menin etsimään puffpalleroa, koska se söi minun muistipalloni, enkä löytänyt enää takaisin. Muistipallo kertoo, jos olet unohtanut tehdä jotakin. Sinä voit saada sen, Harri. Minulla ei ole nyt taikasauvaa mukana, mutta käytä sinä kumoitusloitsua siihen puffpalleroon, niin se sylkäisee muistipallon ulos. Okei. Kumoitus. Voimia urakkaan, mä voin näyttää tuosta hetken päästä. Siinähän sinä oletkin! Hyvä juttu, saan... Harri! Toivottavasti isän rojusta ei ollut liikaa ongelmia. Nyt meidän pitää mennä takaisin talolle. Äiti ja isä odottavat, että voivat lähettää meidät viistokujalle. Koska et ole aikaisemmin matkustanut hormipulverilla, sinun on syytä tietää pari juttua. Kun olet tulisijassa, sano minne olet menossa. Ja pidä kyynärpäät kylkiä vasten! Ja katso, että jäät pois oikealla tulisijalla. Onko tämä varmasti turvallista? Totta kai! Viistokujalle! Joo. Mitä? Vai tääkin on taas tämmönen joku omituinen minipeli, jossa pitää... Thank you.
Harrylla ei ollut aavistustakaan siitä, missä hän oli. Ei viistokujalla ainakaan. Siitä Harry oli varma. Sulla tuli Valken vähän mieleen. Seinillä riippui Super Mario 64 liukumistehtävät. Ja katosta riippui ruosteisia teräväkärkisiä laitteita. Mitä nopeammin pääsen pois täältä, sen parempi. Äkkiä Harry kuuli ääntä liikkeen ovelta. Ikkunan toiselle puolelle ilmestyi kaksi hämärää hahmoa. Harry katsoi hädissään ympärilleen, äkkäsi ison mustan kaapin ja nopeasti syöksyi sen sisään. Hän veti ovet kiinni perässään, mutta jätti pienen raon, josta kurkkia ulos. Siinä samassa kello helähti. Ja Draco Malfoy astui liikkeeseen. Dracon perässä tuli mies, joka ei voinut olla kukaan muu kuin hänen isänsä, Lucius Malfoy. Älä koske mihinkään, Draco! Lucius Malfoy koetti myydä eräitä pimeän taikuuden esineitä, joista ei halunnut taikaministeriön tietävän. Harry löysi tiensä viistokujalle ja meni säilään ja imupaperiin ostamaan kirjoja uutta lukuvuotta varten. Hymyileppä leveästi, Harry! Yhdessä me valloitamme etusivun! Viimein Harry löysi ystävänsä, Ron ja Ginny Weasleyn. Ikävä kyllä, myös Lucius ja Draco Malfoy olivat paikalla. Voi kuuluisaa Harry Potteria! Ei voi edes kirjakaupassa käydä ilman, että päätyy etusivulle! Ginny, joka oli hieman ihastunut Harryin, Vexam, tässä pelataan Harry Potteria salaisuuksien kammiota. PlayStation-peliä. Lucius Malfoy huomasi, että Ginnyn ostamat käytetyt kirjat olivat huonossa kunnossa, ja siitäkös hän innostui. Eikö isäsi pysty hankkimaan sinulle tämän parempia kirjoja? Ginny Weasley. Noidan kattilasta kirjan Muodonmuutokset aloittelijoille, vilkaisi sitä ja sysäsi sen sitten takaisin. Kukaan ei osannut arvata, kuinka paljon tuo Lucius Malfoyn ele vaikuttaisi heidän elämäänsä. Niinpä he lähtivät kaupasta yhtä tietämättöminä kuin sinne tulivatkin. He löysivät auton Charing Crossilta, loihtivat sen näkymättömäksi ja nousivat ilmaan Lontoon ylle. Kaukana alhaalla he näkivät Tylypahkan pikajunan. Jonkin aikaa he seurasivat junaa. Onko tässä joku lentelytehtävä vai siirrytäänkö tässä suoraan Tylypahkaan? Mä hukata junan näkyvistä. Mennään katsomaan tuota tunnelia. Me löydettiin junaron. Älen armuta maalia, tai isä tappaa minut. Lisänopeutta, niin pysymme junan edellä. Ja muista varoa esteitä. Ei. Hetkinen, sanoit sä lisänopeutta. Ei. Ei. Oi.
Peli loppuu varmaan kohta sieltä loppuu. Jatka vain, Harry! Olemme varmasti kohta tunnelin suulla! Hiljaa, Ron. Niin, kyllä. Anglialla. Me ollaan melkein perillä, Harry! Korjaa auton vahinkoja keräämällä jakoavaimia! Aha, okei. No. Ai! Ron, mitä me äsken sovittiin? No kyllä tää siis varmaan vähän parempi on. Ainakin kuin ykkönen. Toivotaan. Se oli tosi lähellä. En uskonut, että pääsisimme ulos tunnelista. Loistavaa, Harry! Tylypahka näkyy jo! Yritän laskeutua linnan pihalle. Autossa on jotain vikaa, Ron. En pysty enää ohjaamaan sitä! Varo puuta! Apua! En pääse ulos! Harry, mene lähelle puuta ja heitä loitsu sen suuhun! No. Mistä mä otin vaurio? Kun Harry ja Ron viimein pääsivät pakoon tällipajulta, oli lajitteluseremonia jo alkanut. He kurkistelivat suureen saliin ja näkivät, kuinka ikäkulu lajitteluhattu sijoitti uudet oppilaat johonkin tylypahkan neljästä tuvasta, kuten niin monena vuotena aikaisemminkin. Harry muisti hyvin, kuinka hän oli tasan vuosi sitten laittanut hatun päähänsä ja muutaman kamalan sekunnin ajan pelännyt, että joutuisi luihuiseen Draco Malfoyn seuraksi.
vai että ei lujuiseen? No, jos olet varma, ole sitten rohkelikko! Pelko oli toki turha, sillä Harry pääsi Ronin ja Hermionen kanssa rohkelikkoon. Heidän seuratessaan lajittelua Harry huomasi, että yksi opettaja puuttui joukosta. Hetkinen, missä Skolkkaros on? Silloin Harry kuuli takaansa äänen, jota hän niin pelkäsi. Se oli professori Kalkkaros, opettaja, jota Harry inhosi kaikkein eniten. Suvainnette selittää, miksi te kaksi... Joo, siinä meni tällipajoon. Alkoipa lukuvuosi hyvin, mietti Harry heidän seuratessaan Kalkkarosta tämän työhuoneeseen. Siellä he saivat kuulla kunniansa autolla tehdystä lentomatkasta. Te menette nyt heti tupanne oleskeluhuoneeseen, ja minä mietin, miten teitä tästä rangaistaan.